Jyväskylän naisvoimistelijoiden riveissä on mahdollista harrastaa voimistelua niin kilpa- kuin harrastusmielessäkin. Tänään Intona liikkeelle -sarjassa käydään tutustumassa Jyväskylän naisvoimistelijoiden toimintaan, harjoitusten ja heidän kevätnäytöksensä kautta. Jyväskylän naisvoimistelijoiden toiminnanjohtaja Emmi Raitanen, kertoisitko vähän sen Jyväskylän naisvoimistelijoiden toiminnasta? Eli me ollaan tällainen aika iso, yli 2000 jäsenen voimisteluseura, ja me tarjotaan niin laajaa harrasteen voimistelua ihan vauvasta vaariin ja muksusta mummuun, kun sitten taas ihan kilpaurheilua aivan Suomen ja toivottavasti joskus maailmankin huipulla. Et tosi laajasti kaikenlaista, elinkaariseura, jokaiselle jotakin. Kuinka paljon teillä on harrastajia? Tällä hetkellä meillä on 2275 jäsentä, mutta se siinä noin 2000 ja 2500 välillä on pyörinyt pitkään. Hyvin iso seura, Keski-Suomen suurimpia seuroja. Ja minkälaisia kaikkia lajeja teillä oli mahdollista harrastaa? Kilpalajeja meillä on kaksi, eli joukkuevoimistelu, joka on tosi vahva puoli. Siellä on noin 300 urheilijaa, voimistelijaa, ja sitten kilpa-aerobik, joka on sitten yksilölaji. Siellä meillä on tällä hetkellä 3 treeniryhmää ja noin vähän reilu 20 yksilöä urheilemassa. Lisäksi meillä on sitten tanssillista voimistelua nuorille ja aikuisille. Lapsille sitten laajasti harrastevoimistelua, temppukouluja, jumppakouluja, satujumppaa, tanssia. No mitenkä jos haluaisi alkaa harrastamaan Jyväskylän naisvoimistelijoiden riveissä sitten voimistelua, niin mitenkä se tapahtuu? No se tapahtuu ihan ilmoittautumalla mukaan, eli riippuu mihin ryhmään lähtee. Et jos lähtee kilpailujoukkueisiin, valmennusryhmiin, niin sit yleensä kannattaa ottaa yhteisvalmentaja ja käydä kokeilemassa, sit mikä on sopiva ryhmä, mutta harrasteryhmiin pääsee ihan kuka tahansa. Ihan vapaasti mukaan, mutta käytännössä jokainen, joka on kiinnostunut voimisteluliikunnasta, jumpasta, aerobikista, on tosi tervetullut seuraa harrastamaan. Kilpaurheilu tietenkin vaatii sitten vähän enempi sitä sitoutumista ja semmoista kunnianhimoa, että sinne pääsee mukaan. Mutta aivan, eli voi tehdä silleen vähän kepeämmin tai sitten niin kuin enemmän ammatillisesti? Kyllä, ihan oman tahdon mukaan, ja meillä on tosiaan kilpapuolellakin eri verran harjoittelevia ryhmiä, jos sit voi valita sen mieluisen tason. Näytökset on tällaisen suurseuran toiminnassa tärkeitä tapahtumia, koska täällä kohtaavat oikeastaan kaikki seuran toimialat, harrastajat, ohjaajat ja valmentajat. Ihan niistä pienimmistä perheliikkujista, vauvoista, jumppakouluikäisiin ja edelleen ihan huippu-urheilijoihin asti. Jyväskylän naisvoimistelijoiden puheenjohtaja Eeva Aartolahti sutnapattiin tähän tuolta lavalta. Mitä voisit kertoa Jyväskylän naisvoimistelijoiden toiminnasta? No me ollaan tällainen suurseura, jossa voi harrastaa voimisteluliikuntaa monella tasolla kaikenikäisenä. Eli ihan sieltä vauvajumppajista, jumppakouluikäisiin ja edelleen huippu-urheilijoihin ja sitten vielä aikuisten kuntoliikuntaa ihan seniori-ikäiseksi asti. Onko täällä teidän niin kevätnäytösesityksessä nyt kaikki nämä esillä sitten? No kyllä täällä näytöksessä on mahdollisuus esiintyä. Että todella tärkeä paikka etenkin harrasteryhmille, joilla tämä on kauden varmasti päätapahtuma. Ja sitten toisaalta meidän kilpajoukkueet, joilla on monta suoritusta tässä kauden aikana, niin täällä on sitten kotiyleisö paikalla.
teillä jonkin verran tämmöistä kilpailutoimintaa myös. Kyllä, meidän kilpalajit on kilpa-aerobik ja joukkuevoimistelu. Ja näissä molemmissa voi harrastaa jo ihan sieltä pienestä alkeisesta tasosta asti sitten huipulle saakka. Että erityisesti joukkuevoimistelu on lisännyt suosiotaan nyt viimeisten vuosien aikana. Ja meidän edustusjoukkue Sirius tällä hetkellä on ihan siellä Suomen kärjessä. Eli kamppailevat aina alueen mestaruuksista ja sitten ihan SM-mitaleista ja kilpasarjamestaruuksista. Mahtava juttu. Kyllä naisvoimistelijoista Laura. Sä oot tällä hetkellä Siriuksen edustusjoukkueessa, mutta sun naisvoimistelijaura on alkanut jo pitkä aikaa sitten. Joo, kyllä ihan äitilapsijumppa tasolta asti lähdettiin sinne. En muista, olinko varmaan tämän 4 vuoden paikkeilla, niin siellä kävin. Ja sitten siitä tanssillisen voimistelun kautta ohjattiin tänne joukkuevoimistelun puolelle. Ja sieltä on nyt sitten vuodesta 2000 asti sitten ollut mukana. Minkälaista se on ollut se treenaaminen sitten? No alussa ihan lapsenahan se on enemmän semmoista leikkimistä ja semmoista hauskanpitoa ja sitten ihan näitä perusteita, mutta sitten kun sinne kilparyhmään meni sitten silloin joukkuevoimistelupuolella, niin sitten alkoi enemmän niinku tekniikkaharjoittelua ja sitten aloittiin tekemään niinku ihan koreografiaohjelmia ja semmoista, niin sitten se on niinku kilpailutähtäävää ollut sitten enemmän silloin se treenaaminen. No minkälaiset teillä esimerkiksi edustusjoukkue Siriuksessa on semmoiset normaalit treenit? No normaalit treenit on noin 3 tuntia, että noin 1,5 tuntia käytetään lämmittelyä, missä samalla tehdään vähän niinku tekniikkaharjoitteita ja semmosia. Sitten venytellään ja sitten tehdään ohjelmaa. Ja sitten ohjelma tehdään niinku toistoja, tehdään lyhyemmissä pätkissä sitten ja sitten vaikeusosia harjoitellaan ja sitten tehdään ihan niinku useita toistoja ohjelmaa. Ja sitten loppuverryttely tietenkin, että ei tule loukkaantumisia. No minkälainen harrastus joukkuevoimistelu on? No, todella monipuolinen ja antoisa, että sinne kilpailut on niin kuin ainakin henkilökohtaisesti ihan parasta. Ja sitten toki, koska on niin kuin esteettinen laji, niin sitten se koreografian tekeminen ja se esittäminen ja se tulkinta, niin se on tuo siihen vielä niin kuin sen urheilun lisäksi vielä semmoista hienoutta, mikä sitten on niin kuin tosi koukuttavaa. We'll be right back.